alkoi olla tosi kylmää. Voit jäädä solmet jäätyä sillä tavalla, että ei enää veri kierrä. Mulla vaan kokeilla. Kokeilepa. Mutta nyt me syötiin sun jäätelö, niin se on vähän hankkaa. Ettekö mä mennyt niin tekemään? Vai sitä pistausjäätelöä me ei syöty. Haluatko siirtyä vähän, kun meillä on kamera siinä kuvassa. Pistaus on tuosta kiva. No vittu on pahaa, kun vittu pistaus tää, nyt oli vihreänä. Tulla laattaa. Tänne. Kato, meillä päin siellä lauletaan. Kato! Ja... Katsotaanko mun kätköjä? Leiju! Leiju vittu. Leiju vittu. Minun tapahtuu. Ollaan 5-6 tupakkaa. Mennä. Mä vittu varmaan voi helvetin perä. Mitä vittu? Se on jättä vielä ehjä. Lisää jäätelöä. Lisää. Kato. Tippus sen kuistiin. Autu. Kylmää. Hei, please, päästetään musiikkia. Ei. No kyllä vitusta. Täällä on niin kauheet musaa koko illan. Anteeksi vittu. Taposittiin yksikköjen räppiä, amispoppeja ja kauheeta musiikkia. Ei voi mennä enää Tää on uudemmin. sitä aitoa oikeeta. Eikö mä kerrankin musiikkia täältä, niin voi kerrankin. Haistakaa paska! Tää on räppi ja amispoppi. Ei enää tänään. Räppi on pelkkää paskaa. Se on ihan perkele. Haistakaa vittu! Räppi on parasta vittu. Akkuna on tuttu. No vittu. Se pikkuveli on vähän tommonen nylpeä olis tänä. Onks tää pikkuveli? Anna! On. Isäntä näyttää samaa näköä. Toinen on isäntä on tänään on hyvä. No niin. Kato mitä Koska meidän esittäyty tätä Miila. Moi. On. Ollaan nähty monta kertaa. Tässä Johanna ja tätä jäätelö voi olla kylmää. Oi, sä koitatko? Otappa sormille, niin kohta on verenpaisumus. Jatkohoustina. En pysty kun märän housun. Vittu, meidän munkin toinen persa on märkä. No niin, kuka pisti viimeinkin hyvää musaa? Taistakaa vittu, eipä. Vittu, kun pitäis saada vittu amispoppi. Monta masaa? No, lämpöä. Saadaanko? Joo. Ei ollenkaan. Milloinko mä halutaan, kun on tonne oltu lisää? Hei, jos sä saat Janikaa vähän. No, nyt mä lähdettiin Jonikaan liikettä mennä. No mä oon Miila. No moi moi, sun tupakka tippui jäätelön päälle. Mutta oot sä nähnyt keittoniin? Oot sä beijii? No en mä oo kyllä peliä. No ihan vaan Jassu. Jos ei Ihan paha. Nyt tullut vähän poltettavaa jätettä. Sulla jos se on niitä poskihommia. Hei Timo! Teidän johtossa nyt. Mä muistan, mä raahasin silloin vanhojen rikkinäistä 20 Mitä? Rikkinäistä tällaista oli koovi. Ihan täys melkein. Leivänmurru Tässä näin saakeli raahasin sitä. Ai niin. Joo muistan. Joo, Missä helvetin. paino? Sandelatsen. Näet sie? No moro. Hei hei! Kohti. Hei, kohti Janikalle. Joo. Hei, hyvä Amstinen paska! Kuka? Joo. Mitä sulla on tapahtunut, hyvä ihminen? No kun en mä... Näytä nostas housut päälle, hei. Ei pysty kun mä
Harrat alussa kävi uimassa. No niin, joo. Vittu. Niinku housut päälle. Ei pysty, kun on Voi. märänistä. On. Ei oo enää märä. On kyrkkä. Niin, joo. Koko käsi. Ei oo märät enää. No vaan kostaa. No niin, jos on housut päälle. Arvaa mikä mua naurattaa. No niin, et sulla on alkanut päälle. Et sai hirveän kuvaa. Älä selitä, nyt pitää housut jalka. Housut jalka. Ei, kun syödään koiraan ne keksejä. Ei, en syö mitään vitun koirakeksiä. Kato, nyt sulla on koira. Eikä oo, ei oo mitään pyllykoilla. Joo! Kato, tuohon katot noin. Tomi, joo, Joo. Sitten Joonikalle ei juoda. Joo. Nyt vittuu tää kamera.